Ei, Doni, ei tommoista. Kato, logo. Pitäis tehdä koulutehtäviä, kun pelataan pädiä. Mä sain flashback. Mä oon tehnyt noin. Urho, mä tein noin. Voit sä vähän auttaa tässä? Meikä toi eka. Urho. No ei piti pistää rasteja. Nää. Eiks näitä... Niin piti pistää rastit, ei kirjoittaa. Ei. Menee. Urho is done. And Matti is too. Tunnistakaa sille, että kirjoita lajit taulukkoon. Ei, mut tuolla näkys, kun Ope paino siihen, että pitää pistää rasteja. Jos mä oon moikkinut sen. Mä pistin sen. Pistin niinku näihin muihin, mutta tähän pitää laittaa nimen. Ei, mä löysin joku uuden pelin. Spooky, scary, standing baby. Oh. Kuka vitun pulla tässä vielä? Yes, baby. I would like autoclick. Abdu, come back. Mikä toi eka on? Mäkään tiedä. Oota. Siis musta tuntuu, että jos me ollaan tällä luokalla, niin ei täällä pitäisi näin vaikeeta olla. Ai jaa. Mä laitan vaan Toi kurjen. seiska- Mä laitan kurjen miekka. Moi kiinni. Urho, tää olikin bängeri. Se ei tässä pysty liikkuu. Kyllä sä pystyt jossain. En pysty. Kannas mä pinkalasta ja se KSI New Song. Se on ihan paljon. Siis miten nää rostit pitää laittaa? Mä laitan ekana vaan. Vittu siihen, mikä on oikein vasta. En mä tiedä! Urho, mikä toi neljännes? Mitä sä sanoit? Vitu teekannu on hiljaa. Itse tää Urho nauraa niinku tää just... Tää on niin hyvä ohjelma. Tää nauraa niinku tätä kutitettiin 6 minuuttia putkeen. Mä en osaa. Ope, en mä tiedä tätä tehtävää, tää on liian vaikee. Miksi se tulee tänne?